Tervetuloa mehtään, mehtäjään. Olen Ahosen Matti. Virallinen titteli on päätoiminen opettaja, mutta lisäksi minut on nimetty tämmöiseksi tiimikoordinaattoriksi, eli tämän Pieksämäellä tapahtuvan metsäopetuksen koordinaattorina, eli järjestelen asioita ja teen lukujärjestyksiä ja kaikkea tällaista hallintohommaa. Talo tarjoaa opiskelumahdollisuuksia tämmöistä ikäneutraalia koulutusta, eli suunnattu tänne peruskoulusta tuleville nuorille ammatillista peruskoulutusta, jossa voi kouluttautua metsuriksi tai niin kuin nykyisin kutsutaan metsäpalvelutuottajaksi. Toinen vaihtoehto on metsäkoneen kuljettaja ja siinä sitten taas vaihtoehdot kuormatraktorikuljettaja tai hakkuukonekuljettaja. Looking for a
tällä hetkellä konekalusta, jos puhutaan nimenomaan tästä isosta konekalusta, meillä on 4 kuormatraktoria, 1 harvesteri ja kalustoa lisätään ensi talveksi. Tulee 1 harvesteri lisää ja 1 ajokone lisää. Eniten on valmettia, eli hakkuukone eli harvesteri on valmetti. Vanhat ajokoneet on valmetteja, uusin kone on Ponsse. Ponssehan on saanut alkunsa suomalaisesta metsätyöstä, eli Einari Wikgren aikanaan itse koneyrittäjänä ei ollut tyytyväinen sen aikaiseen kalustoon. Lähti kehittämään omaa kalustoa, niin tämä kertoo sen, että se kalusto on syntynyt ja Ponssen koneet on syntyneet sieltä käyttäjien tarpeista. Eli kenttää on kuunneltu, käyttäjiä on kuunneltu ja sitä kautta saatu koneista toimivia ja tuotettuja. Metsäalan työt ja työtehtäväthän on sellaisia, että ei aina mennä samaan paikkaan töihin, vaan pitää kulkea, pitää olla kampetta mukana. Ja jotta metsäala pystyy työskentelemään, niin ajokortti on aivan välttämätön. Tässä on huomioitu opetussuunnitelmassa se, että koulu tukee ajokortin hankintaa kaikille metsäalan opiskelijoille ja metsäkoneen kuljettaja-opiskelijoilla opetussuunnitelmaan kuuluu vielä C-kortin hankkiminen, eli ajokorttiluokan korotus B:stä C. Se on varsin hyvä etu ja tuo sellaista tietotaitoa ja lisenssiä, jota tarvitaan muuallakin elämässä. Veikkonen huolesi heitä, pölli pyörivä jälleen tuo meitä, virran välkyvän vetreitä teitä, ja nyt laulumme helkähtää. Me tulemme taas sinä tyttöni, hoi, laulu virralla soi, ja se soi, ja se soi. Me tulemme taas, kaiku viestiä toi, me tulemme taas. Me lähdemme taas, kun on saapunut syys, kun on päästyllä tie etelään. Kun on pitkä jo ilta ja sen hämäryys, kun on virralla riitettä jää. Älä murheella muistele tuota, sinä tyttöni lempeeni luota. Kevät saapuu ja riemuiten vuota, taasen kuulet sä laulun tän. Me tulemme taas sinä tyttöni, hoi, laulu virralla soi, ja se soi, ja se soi. Me tulemme taas, kaiku viestiä toi, me tulemme taas.